Mennä mahdollisimman kauas ensin täältä Suomesta ja katso. Olla yksin, istua hiljaa ja tarkkailla jotain ympäristöä, joka on täysin vieras. Istua siinä niin kauan, kunnes huomaa jonkun ensimmäisen asian, joka voi sopia siihen ympäristöön ja lähteä muokkaan siitä tuotetta. Ja tulla sitten takaisin sen idean kanssa ja katsoa, lähteekö siitä, saako siihen mukaan tätä suomalaisuutta. Koska se, mitä me tarvitaan, ei ole tähän maahan. Mitä me ei tarvita. Ei ole lisää osaamista. Me ei tarvita tänne lisää teknistä, kaupallista eikä muutakaan osaamista. Me tarvitaan tänne uudenlaisia erilaisia ideoita. Niiden ideoiden löytyminen ei tapahdu täällä, vaan se tapahtuu jossain muualla. Menkää, nähkää, kokekaa ja sitten tehkää.